Me aloitettiin silleen, että mä en löytänyt hyviä silmälasin kehyksiä tai mieleisiä silmälasin kehyksiä itselleni. Sitten mä ajattelin, että mä teen ne itse. Ja niistä tuli tosi kevyet ja ne istu hyvin. Ja mä ajattelin, että ehkä joku muukin tikkaisi näistä. Meidän myydyin tuote on puinen Saranaton silmälasin kehys. Ja se on ennen kaikkea silmälasin kehys, joka istuu hyvin, se on kevyt ja pysyy päässä. Mä oon aina sanonut, että me ei tehdä puista silmälasin kehystä, vaan me tehdään silmälasin kehystä ja me käytetään puuta siihen, jotta me saadaan parhaat mahdolliset ominaisuudet kehykseen. Jos me voitaisiin tehdä yhtä hyvä meidän tuotteesta silleen, että me käytettäisiin automaatio, niin me tehtäisiin. Meille se käsin tekeminen on niin kuin paras tapa tehdä asioita, enkä puhu ainoastaan niin kuin kustannustehokkaasta, vaan ihan sen laadun kannalta. Että semmoista robottia, joka pystyisi samaan laatuun, ei ole ikinä tehty. Mun mielestä tämä käsityöläisyys Suomessa, niin tilanne on parempi koko ajan. Ja kulutustottumukset on varmaan vähän erilaiset. Ihmiset uskaltaa ostaa laatua. Sitten ne haluaa ostaa läheltä ja ne haluaa tietää, kuka se on tehnyt. Ja edellytykset pyörittää liiketoimintaa, joka perustuu käsin tekemiseen, niin on ehkä parempi. Meidän kansainvälistyminen käytännössä tarkoittaa meidän Japanin agentin kanssa toimimista. Että siellä tuntuisi menevän hyvin. Tulevaisuudessa me tullaan tekemään ihan sairaan hyviä silmälasin kehyksiä. Ne on ollut koko ajan parempia ja ne tulee jatkossa olemaan vielä parempia.